Moi. Ellun kanat plakahti aika kivasti siitä, että mikä on hyvä tiedote ja mikä taas ei ole hyvä tiedote. Ja ajattelin jatkaa samasta aiheesta muutamalla konkreettisella esimerkillä ja vinkkeillä siitä, että miten tuommoisen niin kuin ehkä tuotepuffina alun perin pöydälle tulevan uutisaiheen voi niin kuin muuttaa enemmän uutiseksi. Vinkki numero yksi on, että sido johonkin ajankohtaiseen aiheeseen. Esimerkiksi uutinen ei ole se, että hei, me myydään henkilönostimia, joilla voi nostaa asiakkaita sairaalassa. Mutta uutinen on se, että hei, meiltä pyydetään yhä useammin nostimia, jotka jaksas nostaa raskaampia ihmisiä. Et nyt tilanne taitaa olla se, että meillä on yhä enemmän ja enemmän hoidettavia, vähemmän ja enemmän ikääntyneitä hoitajia. Miten me hoidetaan tämä homma, jos ihmiset tulee raskaammaksi ja raskaammaksi ja tarvitaan näitä apuvälineitä, jolloin henkilönostimet tulee tietenkin luonnottavana tapana niin kuin siinä muun ajankohtaisen aiheen käsittelyn yhteydessä esiin. Toinen vinkki on sitten se, että tee yhdessä ja sido ajankohtaiseen aiheeseen. Tästä taas esimerkki. Uutinen ei ole se, että hei, me myydään rollaattoreita. Joo, aika moni muukin varmaan myy, mutta kun sen sitoo ajankohtaiseen aiheeseen, tässä lukee ystävää etsimässä. Eli siihen faktaan, että meidän vanhukset on aika osa yksinäisiä, se on ihan tutkittu, ja heillä voi olla tämmöisiä liikkumisen esteitä, että miten he pääsisivät julkisilla paikoilla liikkumaan. Ja me tehtiin yhdessä Invalidiliiton kanssa tämmöinen heidän helppoliikkua-kampanjan kanssa tämmöinen projekti, että me kyseltiin, että missä olisi tarvetta rollaattoreille, ja otettiin siihen tämmöinen sinkkurollaattori-idea, että hei vanhukset, miksi niistä puhutaan yksinäisenä eikä sinkkuina? Voi nekin olla sinkkuja. Ja tämä oli aika kiva. Päädyttiin muun muassa tuonne lehtien seksi- ja parisuuden osastolle, jonne ei varsinaisesti pyritty, mutta tuli vähän huomiota. Ja nyt näitä sinkkurollaattoreita jo seikkailee eri puolilla Suomea. Katsotaan, mihin tämä vielä johtaa. Mutta siis tehtiin yhdessä ja sidottiin ajankohtaiseen aiheeseen. Sitten kolmas vinkki on se, että älä tee liian valmista, vaan anna erilaisia kulmia, joista aihetta voi lähestyä. Ja kaikista paras on, jos pystyt tarjoamaan mahdollisuuden haistaa, maistaa, kokeilla jotain. Konkreettinen esimerkki. Ei ole uutinen, että hei, meillä on apuväline, joka auttaa syömisessä. Mutta kun paketoit sen niin, että tule itse kokeilemaan, miltä tuntuu olla koneen syöttämänä, niin joo, sepä onkin sitten uutinen. Siinä on Pestik syöttämässä kokeilijoita. Ja viimeinen neljäs vinkki on se, että aina voi keksiä niin kuin yrittää sitoa myös paikkakuntaan. Et voi olla, että jotain juttua paremmin menee läpi, jos sä sidot sen vaikka sen paikkakunnan tilastoihin. Vaikkapa näin, että meillä voi olla tilastoja just niistä vaikka Porin vanhusten yksinäisyydestä tai liikuntaongelmista, ja sitten me kerrotaan, että sinkkurollaattori on Porissa. Tai me kerrotaan, että niin ja niin monta tämmöistä tuhtia henkilönostinta on tilattu Tampereen alueelle, jolloin se alkaa kiinnostaa sitä paikallista mediaa enemmän, kun se sidotaan siihen paikkakuntaan. Eli neljä vinkkiä kerrataan. Sido ajankohtaiseen teemaan, tee yhdessä. Älä tee liian valmista, vaan mahdollisuus kokeilla ja keksiä itse se näkökulma. Ja sit sido paikkaan, jos mahdollista. Näillä ei vielä eteenpäin. Moi moi!